Okej, är ni redo? Se lite händer. Får jag Ilona Viksten ska komma och hjälpa mig att presentera gänget. Hon har gått vid musikhuset. Här är Ilona. Händer, mera händer i luften. Har ni roligt? Jag hör inte, vad har ni? Har ni roligt? Inte ännu heller, ni kan bättre. Har ni roligt? Vill ni se Timos kör? Vad sa ni? Waving your banner all over the place. We will, vi börjar med våra. Otetaan meidän Duracell-pukut lavalle. Aloitetaan siitä nuoremmasta, eli Maija! Iso käsi! Seuraavaksi vähän vanhempi sisko, Kaisa! Från Sandsund, yeah! Sitten olisi vuorossa kuoron äitihahmo, eli Kirsi! Och så har vi Ulrika Öhman från Vasa, men studerar vid musikhuset. Ja kuoron oma maanviljelijä, joka omistaa tämän Timo Vasipän, eli Tapio! Och så har vi förstås vår lilla Antti. Minst i kören. Ja viimeisenä tyttö, joka aina lentokentällä joutuu hankaluuksiin niissä turvatarkastuksissa. Eli meidän metallimimmi Tiina. Absolut. Vem vill se Heidi med lite mindre kläder? Saknar vi någon? Vem saknas? Inte vet jag. Det är vi alla. Jag tror det. Jaha. Vill inte ni se någon till här? Vem vill ni ha? Vem? Hur mår du? Mycket bra! Hur var det att vara med i Kuorosota? Tala bara finska. Hur var Kuorosota? Det var jättekiva. Vad bra, det tyckte vi också. Ska vi börja? Ska vi börja? Vi ska börja! Okei, Pietarsaari, onko teillä kivaa? Ei kuulunut.
onko teillä kivaa? Okei, sitten mennään. Ensimmäinen biisi oli muistaakseni nimeltään You Shook Me All Night Long. Seuraavaksi haluaisimme esittää teille kappaleen yhtyeeltä, jonka nimi on Kiss. Kuorosota-ohjelmassa mies liidin lauloi Pekka, mutta hän ei valitettavasti päässyt tänään paikalle. Joten minulla on ilo ja kunnia antaa tämä mikrofoni, vai onko Sebastianilla? On, hänellä on. Nimittäin Sebastian laulaa Karronkastan biisi. I
Keijo. Ennen kuin mennään seuraavaan kappaleeseen, niin haluaisin haastatella tämän kuoron vanhinta, mutta lähes fiksuinta jäsentää, nimittäin Savolan Keijoa. Miten kuorosota on vaikuttanut sun elämään Lappajärvellä? Lappajärvellä meillä on kuitenkin 3500 ihmistä, niin varmaan aikaisemminkin porukka on tuntenut sut, mutta nyt tuntee vielä paremmin. Joo, okei. Siellä tietysti kylä meni sekaisin ja kauppareissut ja kaikki venähti hyvin pitkäksi aikaa ja piti kertoa ja tuoda tuntemuksia, mitä siellä tapahtuu. Mutta ennen kaikkea mä koin sen ja haluan kiittää tässä vaiheessa, että se oli meidän koko Pohjanmaan juttu. Sitä palautetta tuli hienosti ympäri Pohjanmaata ruotsinkieliseltä alueelta. Me oltiin itse asiassa kaikki siellä Lahdessa lavalla. Ja sen haluan tässä yhteydessä sanoa, että kiitos teille kaikille. Huh! Ja kun me saatiin Lappajärvelle se shekki, niin Keijo oli mun kanssa auttamassa. Me ostettiin nuorille soittimia ja kunta on hienosti laittanut bändikämpää, jota aikaisemmin ei ollut. Ja nythän meillä oli sitten musiikkileiri. Sä olit siellä vähän seuraamassa, kun muun muassa meikäläinen yritti jotain opettaa ihmisille. Mikä oli fiilis noin, kun olit auttamassa? Joo, se oli erittäin miellyttävä tilaisuus päästä seuraamaan näiden ammattilaisten opetusta tänne nuorisolle, otolliseen maaperään. Siellä oltiin silmät pitkällä, pesusiinimaisesti otettiin oppia näistä staroista, miten he liikkuu, miten he käyttäytyy, miten he soittaa, miten he laulaa. Todella mahtava juttu. Hyvä. Ja kiitos Keijo. Niin teille, jotka ette tiedä, niin me saadaan kaupungilta, Pietarsaaren kaupungilta 2000 euroa keikkapalkkioksi, joka me lahjoitetaan Pietarsaaren nuorten musiikkitoiminnan hyväksi. Menee musiikkitalolle. Seuraavaksi tulee biisi nimeltään Alone ja Kiikki laulaa liidi. Ole hyvä. I hear the ticking of the clock. I'm lying here, the room's pitch dark. I wonder where you are tonight. No answer on the telephone. And the night goes by so very slow. Whoa, I hope that I won't end. But the secret is still my own, and my love for you is still unknown.
And it's whispering, telling me things. All the storm that is gathering near, full of power, I'm spreading my web. Now I'm leaving my world. Kiitos. Takso mycket. Tiina ja Ulrika. Onko teillä hyvä meininki? Hienoa. Meidän tarkoituksena olisi nyt sitten vähän kertoa, että mitä me siellä Laharessa oikein tehtiin sitten viikonloppuusi. Ja mä kerron ensin suomeksi ja Ulrika sitten heti perään ruotsiksi. Elikkä meillähän oli tosi pitkät linja-automatkat siellä, että 6 tuntia per sivu ja sehän nyt oli sellaista orottelua ja syömistä ja niin poispäin ja kiireis vaatteiden vaihtoa. Mutta hauskaa oli. Ja erityinen kiitos siitä, että me ollaan kaikki ylipäätänsäkään enää hengissä ja mukana, kuuluu meidän ihanille kuorovahdeille, jotka huolehti koko viikonlopua ja missäköhän lienee tällä hetkellä jossakin täällä. Mutta raskasta oli, kovaa työtä, mutta ennen kaikkea hauskaa. Yes. Ja, vad kan jag säga? Jag säger ungefär samma på svenska. Alltså vi for med buss till Lahtis på lördag morgon oftast. Och där var det klädbyte och koreografiövning och kameraövning och allt möjligt. Men däremellan så hann vi äta ganska mycket, för det blev mycket mat där. Trots det så gick vi räknade ut i slutet av tiden så räknade vi ut att vi sammanlagt hade gått ner 25 kilo. Men det har ju allt kommit tillbaka nu så det är ingen skillnad. Ja. Tötyde. Juu, eiköhän se ollut siinä ja me jatketaan sillä, mitä me parhaiten osataan. Kiitos. Seuraava biisi on yksi näistä balladeista, heavy rock balladeista, joita vedettiin siinä lähetyksessä. Sen tulee laulamaan teille Antti Railio. I don't wanna miss a thing. Kiitos! I could stay awake just to hear you breathing. Watch your smile while you are sleeping. Why you're far away and dreaming. Every moment spent with you is a moment I treasure. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing, even when I dream of you. You, baby, and I don't wanna miss it.
and I don't want to miss a thing. Cause even when I dream of you, the sweetest you will never do. Cause I miss you, babe, and I don't want to miss a thing. Yeah! Kiddos! Kiitoksia paljon. Ennen seuraavaa rockibiisiä haluaisin tietysti tässä vaiheessa kiittää tosi paljon Sturpakan Heidiä, koska ilman häntä en olisi saanut kuoroa kokoon. Mahtava, mahtava ihminen. Ja totta kai suurkiitos kaikille Pietasaaresta päin kotoisin oleville laulajille. Meidän kuoro oli siinä mielessä erikoinen kuoro. Tietenkin me oltiin lähes kaikki Pohjanmaalta, mutta meillä oli... Puhuttiin neljää kieltä kuorossa, suomea ja ruotsia. Välillä joutui puhumaan vähän englantia, kun me ei kaikki ymmärretty toisiamme. Mutta sitten siellä oli myös venäjää. Lappeenrannalla opiskeli kaksi venäläistä tyttöä, jotka valitettavasti nyt töissä muualla, eivätkä pääse tänne tänään. Mutta menemme eteenpäin. Olisi Def Leppardia. Onko kuoro valmis? Let's get rocked! Do you wanna get rocked? Kiitos paljon. Antti ja Kikki, olkaa hyvät. Hyvä läget kväll. Har ni roligt? Har ni roligt? Okej, vet ni här. Nu jag måste göra en intervju här om den här micken fungerar. Och min svenska var lite rostig, men jag hoppas att jag klarar mig. Ska ha lite. Jo, ska ha i mitten där. Ja, no hyvä Kikki. Jag hörde att du har gjort en egna skiva just. Ja, det har jag gjort. En proggskiva. Aha, en proggskiva. Så som en matematikmusik eller? Ungefär. Okej, bra. Så hur har det gick med den där skivan? Har du haft mycket giggor och sådär? Ja, det går nog riktigt bra. Vi har kejkat på Freefall-festivalen i Jakobstad 15 augusti. Och vad är dagen? Vad sa du? Vilken dag? 15 augusti. Vilken dag var det? Det var en lördag. Okej, bra. Okej. No, hur det känns när du var, fick vara med i den här våran crazy toki körslaget kör. Vad är roligt och gillar du det hela saken?
gärna vaska sig. Man måste ju vara galen för att vara med själv. Well, vad menar du med det? Jaha. Måste jag skåda på spegeln eller? Jaja. Nyt vet jag. Vad har du gjort nu i sommaren? Har du haft mycket gigor eller hur rikt? Ja, jag har nog haft en del. En del? Ja, helt okej. Nej, men ska vi fortsätta? Tycker jag. Absolut. Okej. Okej! Okei. Mä puhun nyt suomeksi, koska mun ruotti rupeaa olla vähän pikkasen ruosteessa. Te voisitte vähän jumpata vähän aikaa. Se menee silleen seuraavan biisin tahtiin, silleen vähän niinku hei, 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 hei. Okei. Just an alley creeper, light on his feet. Not body screaming, with no time for doubt. With a pain and anger, that's your way out. It ain't much I'm asking. I heard him say, gotta find your future, move out of my way. Hei, kiitoksia teille kaikille. En kyllä uskonut, että tulee näin paljon ihmisiä, vaikka pietarsaarelaiset ystäväni sanoivat, että täällä on tänään porukkaa, mutta teitähän on täällä arviolta 8000, sanoisin ehkä 6000. Tosi paljon. Kiitos teille kaikille. Meillä on yksi kappale. One more song. Biisin nimi on Over the Hills and Far Away. Arrested, he was bound. They said there'd been a robbery. His pistol had been found. They marched into the station house. He waited till the dawn. And as they led him to the dock, he's still without an alibi. Tomorrow's light will
Tack så mycket, kiitoksia erittäin paljon ja hyvä tilla jatko teille kaikille. Kiitos! Tack så mycket! Nu ska jag be att få kalla Mikael Jakobsson och Håkan Storbacka hit. Som du märker, Timo, niin kuin huomaat, aplodit eivät tahdo koskaan lakata. Ja kyllä, pietarsaarelaiset ovat tänä iltana äänestäneet jaloillaan kuuntelemaan kuoroa. Ja tämä on vähän niin kuin Keijo tässä aikaisemmin sanoi, tämä on koko Pohjanmaan juttu. Me ollaan tosi ylpeitä teistä lappajärveläisistä. Iso aplodi taas kerran. Me ollaan ylpeitä pietarsaarelaisista. Aplodi heille. Ja sitten me ollaan ylpeitä sinusta, Timo, ja sinusta, Heidi. Minulla on tässä kaksi asiaa. Ensiksi sinulle, Timo, henkilökohtainen lahja muistoksi tästä illasta, muistoksi Pietarsaaresta, virallinen Jaakon päivät T-paita, samanlainen kuin minullakin on päälläni. Kiitos paljon, tack så mycket. Senskuja B sitten pyytäisi myös Håkan Storbackaa tulemaan tänne esille. Applaud. Pietarsaaren kaupunki ja Finn Pietarsaaren järjestäjä, niin kuin totesit, ovat tehneet lahjoituksen stipendin 2000 euroa musiikkitalolle ja pyytäisin sinua, Timo, ojentamaan eteenpäin tämän shekin. Varsågod. Pietarsaaren musiikkitalon puolesta haluan kiittää ja samalla onnitella. Kuorosota-projekti on ollut valtava menestys monella tasolla. Ja niin kuin kaupunginjohtaja sanoi täällä, olemme ylpeitä siitä, että olemme saaneet olla mukana myöskin Pietarsaaren musiikkitalosta. Ja myös se, että eräs kuoro nyt laulaa heavy rockia, se on jotain ihan uutta sekin. Teitte todella hyvän työn ja vielä kerran kiitos sulle, Timo, ja kiitos teille kaikille. Ja lopuksi tässä omasta puolestani, paitsi kiitokset, niin haluan pienen lupauksen, että musiikkitalon ihmisille on nousemassa uusi koti, uusi kampus, jonka rakentaminen on juuri alkanut näinä päivinä. Ja silloin kun avajaiset, niin yleensähän on tapana, kun on tehty jotain mahtavaa, on niin kutsutut reunionit. Ja luvatkaa, että sitten kuorolla on reunion ja tulee sitten esiintymään musiikkitalon avajaisissa. Vielä kerran, suurkiitos. Kiitos teille. Lite mera!
Kiitos paljon. Haluatteko te vielä yhden biisin uusiksi? Tää seuraava biisi, me soitettiin tätä, tää vedettiin tää kerran, mutta tää oli niin kun jotakin äänestettiin käsittääkseni parhaaksi biisiksi siinä koko lähetyksessä. Eli vedetään teille vielä kerran tää AC/DC:n You Shook Me All Night Long. Mutta ennen sitä, haluatteko nähdä taikashown? Vill ni se lite magic? Sebu! Sebu! Vi har en sån lovande trollkar här som kan världens bästa tricks. Sebastian! Alltså jag ska förklara grejen med det här nu. Att det är bara de här, vad det nu är, 17 18 personer bakom mig som tycker att det här är roligt. Men du tycker det är sjukligt roligt. Så de tvingar mig till visa på TV och de tvingar mig till visa överallt. Men det här är faktiskt där sista gången jag går i pension med min magic show efter det här. Jag hade en lysande framtid en gång, men att jag känner att det är inte golfen jag ska satsa på. Så att jag tror att det blir sista gången, så att njut. Jag har en liten soundtrack och jag skulle behöva lite hjälp med den från kören och från er. Den är ganska enkel. Daika daika da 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 daika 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 daika. Olisi vielä pari juttua. Poistumme tämän jälkeen, mutta jos saan vaivata, niin tytöt halusivat, että te huudatte meille rock the metal. Onnistuuko? Kokeillaan se menee. Rock the metal! YKKNE! Okei, sitten oli vielä toinen juttu. Haluan, että laskette neljään, eli YKKNE.
K, ne ja mahdollisimman lujaa. Kokeillaan! Hei, hei, hei. Meillä Lappajärvelläkin huudetaan lujempaa ja meitä on kuitenkin tosi paljon vähemmän. Kokeillaan suurestaan Jakobstad! Tämä oli jo aika hyvä. Vielä kerran ja nyt niin lujaa, kun teistä lähtee ääntä. Antaa kuulua! Kiitos! Kiitos! Thank you.